Se on tavallaan erilainen mittari siitä, vaikka nyt tällainen vähän koomisesti sanottuna mutta, ja ajateltuna, mutta mittari siitä, että Suomi on nyt aika hyvässä kurssissa täällä. Poika kirjoitti, että sehän on aivan hullu päästään, joka kannattaa Ruotsia. No joo, se oli tällainen mielenilmaisu. Kyllä me nyt kuuntelin tämän Suomi-Ruotsin ottelun sitten aika tarkkaan. Niin silloin kun Suomi ja Ruotsi ottelee keskenään, niin sitä pitää tietysti seurata, mutta muut on sitten vähän eri asia. Tuolla on kivan näköinen talo tuolla, missä on tällainen tornihuone tuossa oikealla puolella. Pienessä saaressa. Siinä on näkyy olevan se punainen rakennuskin, josta äsken kysyttiin. Ja sinne menee tällainen silta. Se on pengeritty tie sinne, mutta silta sitten. Minä olisin laittanut itse kyllä tuohon nostosillan, että tulee vauti tai muuten epämiellyttäviä vieraita, niin nostaa sillan pystyyn. Noita tuulivoimaloita te varmaan näette tossa, että kuitenkin rakennetaan se. Täällähän tuulee aika lailla. Varsinkin kun rannoilla ollaan ja tuolla merillä. Usein tuulle pidän jonkunlainen. Tosiaan käykää siellä Kumlingin kirkossa, jos käytte maissa Kumlingissa. Hyvin idyllinen pieni saari. Ja sieltä löytyy Suomen kaunein kirkko, jossa on loistavimmat holvimmat. Voi sata väärin sikäli, että ahvenanmaalainen taas saa sitten ostaa Suomen puolelta mistä tahansa, mitä tahansa. Mutta tää on nyt tosiaan sen takia, että ei tulisi tuota spekulointia ja hinta pysyisi kurissa. Koska tää on tämmönen eksoottinen paikka. Talvella tää ei kyllä mitään näkemistä, mutta kesällä tää on hieno. Tässä on vierasvenne satama oikealla ja se on kesällä kyllä sitten ihan täynnä, niin aina. Mut Suomen vikahan se on, jos se antaa sen ja ostaa. No eihän se ole. Joka tapauksessa, niin jos tontti on 4000 neliöä ja aikoo siihen rakentaa talon, joka tulee pysyväksi asunnoksi, missä aikoo siis asua vakioasunto siis. Tai että se on siinä valmiina, niin siihen ei ole mitään estettä. Se voi ostaa vaikka samana päivänä, kun tulee tänne. Pitää vaan hakea poikkeuslupa ja sen saa kyllä varmasti, jos nämä ehdot täyttyy. Meillä kävi vähän hassusti. Kun ostettiin, oltiin 3,5 vuotta asuttu täällä, niin joo, ja tästä vaan ja käynyt seuraavasta sitten vasempaa. Viimeinen tilaisuus saada kahvia. Loput menee kukille. Niin loput menee kukille. Kukat tykkää. Tuntin kukat kasvaa paremmin. Joo, tiedän. Ei oo mahdollista. Niin, jos tosissaan on. Joo.
Kuka täällä on lämmin? Nyt munkin rupeaa lämmin. Toi, mitä se on? Otso. Otso, otso on vähän vanhempi, niin kyllä kuule. Kyllä joo. Kyllä noita mutskoja. Siinä mä kiinni täysin myös kuulla. Kiitoksia. Kyllä, kun sä sanoo.